Morjesta vaan kaikille. Tää on Lammias Adventures. Oikein paljon tervetuloa mukaan. Ollaan tänään oikein jännässä paikassa. Ollaan nimittäin Sastamalassa, Lammalassa, Pirunvuoren laella. Oikein komea näkymä avautuu täältä vuoren laelta tänne rautavedelle, etten sanois. Ja täältä pitäisi näkyä yhteensä 4 kirkkoa. Mä kyllä näen tästä vaan yhden. Tuossa suoraan edessä toi Pyhä Olavin kirkko. Mutta eipä se haittaa. Näkymä tonne rautavedelle on silti varsin upea tällä kelillä. Tästä paikasta kerrotaan todella hurjia ja mielenkiintoisia juttuja. Täällä on kuulemma aikojen saatossa lähes kaikki taruolennot pitänyt majaansa ja mellastanut ja pitänyt kekkereitä, kunnes sitten ihminen tuli tuohon vastarannalle ja tämä tilanne rauhoittui täällä vuorella sen myötä. Ja täältä pitäisi löytyä myös oikein komeita luolia, jotka tarun mukaan haarautuu ympäri Pirkanmaan maakuntaa täältä käsin. Mua kyllä jännittää, mitä tällä reissulla löydetään täältä maastosta. Niin, täällähän rupeaa näyttää mielenkiintoiselta. Katsotaan, tuossa on joku infotaulu tuossa edessä. Katsotaan, mitä siinä lukee. Ja koitetaan olla kaatumatta. Pirunvuoren kierros 300 metriä. Hotelliin 1,7, hotelli toiseen suuntaan 1,4, Pirunvuori 100 metriä, Kivilinna. Siellä muuten pitää käydä vielä, kun päästään tästä luolilta. Katsotaan luola ja sen tarinat. Pirunvuoren maineikas luola on ollut tunnettu kansantarinoissa ainakin niin kauan kuin Sastamalan Pyhän Marian kirkon kello on soinut rautaveden vastakkaisella rannalla. Tarinat ovat houkutelleet matkailijoita Pirunvuorelle. Vuoren sisässä kerrotaan olleen Pirun asunnon ja sinne johtavan luolan suulla on käyty Pirulta tietoa kyselemässä. Vastaus on kaikunut luolan syvyyksistä. Viipyä ei saanut kauan tai muuten vuorelle nousi raju ilma ja kysyjä joutui myrskyn kouriin. Perimätiedon mukaan koira löysi tiensä laukon kellariin ja matkalla turkki harmaantui. Musta aukko kätkee salaisuutensa ja mielikuvitus saa lentää. Jännitystä ovat luoneet myös kertomukset luolan käytävistä, jotka ulottuivat eri puolille maakuntaa. Selvä. Ja sitten siinä on kuva, jossa mies seisoo tommosen lippaluolan sisässä, tuossa lipa alla. Se melkoisen kokonen kyllä. Katsotaan sitten täällä. Siinä on ainakin yksi luola. Näyttäisi aika vahvasti lohkareikko luolalta. Joten eiköhän mennä sisään niin, että heilahtaa. Oho. Pitää olla kaatumatta. Siinä on joku pitänyt nuotiokin. Itse en pitäisi tossa paikassa nuotiota. Se lämpö meinaa vaurioittaa kalliota. Aika pahastikin.
luola on tämmönen aika komea. Ja täällä on joku harrastanut vähän piirustushommeleitakin näköjään. Joo. Kyllä tähän muutama ihminen mahtuisi kepeästi sadetta pitämään, että kyllä tää luolaksi voidaan laskea. Ja vielä aika komeaksi sellaiseksi. Taskukin meinaa aueta. Ja siinä on suhteellisen komea pirunpelto. En tiedä, onko toi kalliosta. Vai onko tää just se paikka, missä tarinan mukaan se iso luolan suu on räjäytetty umpeen, mistä sitten lähtis tunnelit sinne Vesilahteen ja muualle maakuntaan. Voi olla, että tällä reissulla jää se asia selvittämättä. Noi murkulat näyttää siltä, että meikäläisen hauiksella niitä ei siirrellä. Ja sitten katsotaan tänne päin toisaalle. Siinä on toinen luola tuossa lohkareikkoluolan vieressä. On lippaluola. Ja ihan hyvän kokonen vielä kaiken päälle. Tuohonkin mahtuu useampi ihminen pitää sadetta. Ja tuntuu, että tällä seudulla näitä pirun paikkoja, koteja on enemmänkin. On tää pirunvuori. Sitten on toi pirulanvuori on tuolla Suodenniemellä. Ja sitten on pirun pesäkivi on Nokialla tuossa vähän matkan päässä. Ja sitten Tampereen puolella on vielä toinen pirunvuori Kaupissa. Tämä on se piru ollut kyllä ehtiväinen kaveri, kun se on niin moneen paikkaan kerinnyt. Joo. Katsotaan, lähdetään tästä takaisinpäin. Mennään vielä siellä Kivilinnalla käymään ja katsotaan, minkälainen paikka se on. Mä oon lukenut siitä jotakin. Mutta katsotaan, vastaako mun lukema niin kuin asian todellista laitaa. No niin, siinä rupee näkymään Kivilinna. Tää koko matka tuolta pirunvuoren päältä on kulkenut tämmöisessä pirunpellossa. Ei ihan niin pahassa, kun siellä luolalla oli tämmönen. Pirunpeltohan on syntynyt sillä lailla, että jääkauden päättyessä niin se mannerjää on liikutellut isoja kivenmurkuloita paikasta A paikkaan B. Ja sitten kun ne on jäänyt paikallensa ja sitten merivesi on vielä huuhtonut niitä kiviä, niin on tullut tämmösiä pirunpeltoja. Eli nämä pirunpellot on ollut joskus merenrantoja. On kyllä komeen näköinen Kivilinna. Katsotaas, tossa on vissiin se ovi. Mutta se nyt näyttää, että se on lukossa. Katsotaas, siinä on aukioloajat. 5.6. näyttäisi aukeava
ensimmäisen kerran ton, aukiolotaulun mukaan. Täällä voi näköjään pitää pientä piknikkiäkin, pöytää ja tuolia. Katsotaan, tuolla infotaulu tuossa edessä. Lukisiko siinä jotain tästä Kivilinnasta? Joo, Kivilinna, Stone Castle. Kesällä 1906 taiteilija Emil Danielsson palkkasi 3 vahvaa miestä rakentamaan Kivilinnaa paikalle, jonka hän oli vuokrannut 50 vuodeksi. Tontille pystytettiin viereisestä pirunpellosta kerätyistä kivistä rakennus, jonka seinät ovat parimetriset. Oho, kivet nostettiin omatekoisella vinssillä. Kivitöissä pääosin pärjättiin leka- ja meisseli avulla. Kivet sovitettiin toistensa lomaan niin hyvin, että laastia ei tarvittu lainkaan. Kolot tilkittiin sammaleilla sekä hiekalla. Nurkkakivet sidottiin raudoilla. Sisätyöt valmistuivat myöhempinä kesinä. Lattiaparruun on veistetty vuosiluku 1911. Välipohjilla rakennus jaettiin osittain 3 kerrokseen. Ateljeesta portaat johtavat lehterihuoneeseen ja sieltä edelleen yliskamari. Korkean ateljeen yhteyteen muurattiin luonnonkivistä jykevä takka sekä kylkeen piisihella. Tilaan varustettiin myös keittiö. Sisäseinät paneloitiin laudoilla ja tapetiksi kiinnitettiin juuttikangas. Lopuksi nikkaroitiin ateljeen kalusteet. Täysin valmiina Kivilinna oli vasta vuonna 1913. Kivilinnan seiniä koristavat taiteilijan maalaamat taulut. Kivilinnan omistaa nykyisin Sastamalan kaupunki. Linna on yleisölle avoinna kesäisin. Selvä. Pitääkin tulla tänne katsomaan sitten joskus kesällä, millä täällä näyttää. Toi linna on auki. Tuolla on sitten vissiin jotain muita rakennuksia. Toi yksi näyttää vähän veskiltä ja sitten onko siellä aittaa ja näin päin pois. Mutta mä luulen, että tämän päivän seikkailu oli tässä. Ja mulla maha kurnii sen verran, että mä taidan etsiä jostakin ruokapaikan ja mennä sinne eteen tulevaan ruokapaikkaan syömään ja sitä myöten sitten kotiopäin. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on morjes!